Missä? Se on Klaukkalassa. Se on Sundholmin pihassa vai? Joo. Se on tallissa siellä. Joo. En mä sitä viittinyt ottaa tänne. No joo. Jos me tuun kuvaamaan tänne, niin... Niin ei sit tuu mitään joo. Turhaa tulla autolla. Niin. Ainakin kannattaa tonne metään asti ajaa. Se rupee menee aika syväksi toi monttu. Joo. Siinäkin on vetokoukku, ettei äsken kiinni. Joo. Roope taisi vilahtaa tonne mäkeen. Joo, se mennyt. Pitäisikö meidän kävellä sitä Roope kyllä? Kyllä me katsomme Roopea. Niin.